No niin, Teepulu Matti tässä taas, terve. Jaha, Teepulu, klubiteelautuja on taas aika katsoa, eli nyt ollaan 2023 lokakuun klubiteelaaduissa, ja niin kuin näkyy, niin täällä on meidän joulukalenteri, eli Teepululla on nyt tänä vuonna niin on T-joulukalenteri löytyy, ja niin ajattelin mainita tässä nyt ihan alkajaisiksi. Jos haluatte tutustua tähän, niin voitte mennä teepolku.fi, niin siinä etusivulla, kun selaatte vähän alaspäin, niin siinä on linkki tuotesivulle, eli käytännössä joka luukus on teetä ja laatu on vähän vastaavaa kuin tässä Teepolku Klubissa ja meidän valikoimassa yleensä. Tässä joulukalenterissa ei ole sillä tavalla, että olisi niin kuin eri tyylisuuntia. Tässä on 24 luukkuu, niin siinä on kaiken tyylistä erilaista teetä ja kaikki on ihan uusia julkaisuja. Et se on vähän niin kuin saisitte uutta klubiteetä joka päivä joulukuussa, niin käykää tutustumassa sieltä nettisivulta. Ja sitten itse teehen nyt tässä, eli niin mulla on nyt kiinalaista oolong-teetä tässä maistelussa. Ja on Dahongbaota, eli tämmöinen suuri punainen viitta, huippukuuluisa tämmöinen kiinalainen vuivuorten kalliotee. Ja niin vähän tämmöinen tummapahteisempi versio tästä teestä nyt tällä kertaa. Ja Dahongbaota on paljon kyselty, että näitä vuivuorten kallioteella niin meillä on kaiken näköisiä valikoimassa ja eri lajikkeita, mutta tämä Dahongbao on ehkä se kuuluisin. Ja aika moni kallioteen ystävä on pyytänyt, jos saisi just Dahongbaota, niin tuossa Kiinan reissulla, kun oltiin, niin hankittiin tätä sitten. Ja tämä on nyt, meillä on pari laatua itse asiassa, ja tämä on nyt yksi näistä. Ja tämä on melko tummapahteinen, tämä kyseinen. Ja meillä on myös sellainen vähän vaaleampi versio löytyy. Jos muuten kuuluu tästä taustalta, niin tässä on bändikämpä meidän alakerras, ja nyt ne siellä soittaa jotain. Tai ainakin rummut ja bassot kuuluu aika hyvin läpi sieltä. Että älkää ihmetelkö. Yritetään tästä näin pärjätä, tai puhutaan riittävän kovaa sen päälle, niin ehkä se siitä. Eli tosiaan vähän tummapahteisempi versio, jos mä tuosta näytän sitten. Tässä mä en itse asiassa muistanut kysyä nyt tuottajalta, että minkä vuotinen tämä on, mutta mulla on vähän sellainen fiilis, että tämä ei ole tämän vuotinen tee. Tuossa toi tuoksu, toi pahteisuus on vähän sellainen niin kuin mausteisempi, ja se on sellainen, mikä tulee yleensä vasta iän kanssa, sellainen mausteisuus. Mä luulen, että tässä on tämä on muutaman vuoden vanha tee jo. Eli tuolta täyttää lehti. Uulongeissa on tuo lehti jo tuommoista suurikokosta. Tosin mä oon huomannut, että jos oikein korkeatasoinen uulongin tämmöinen kalliotee, niin yleensä lehti on itse asiassa hiukan pienempää. Ja tässäkin on niin, että ei ole niin kuin massiivisen suuri tämä lehti. Että se on ehkä enemmänkin tuommoista niin kuin keskikokosta. Ja väri on tuommoinen hyvinkin tuommoinen niin kuin mattainen ja musta. Että tuossa värissäkin, silläkin tapahtuu jotain vähän iän kanssa. Että siinä on sellainen kiiltävä musta väri, niin se vähän häviää mun mielestä iän kanssa, että se on aluksi vielä sellainen kiiltävämmän musta, mutta sitten se vähän niin kuin mattautuu jollain tavalla. Ja tässä on kanssa käynyt jotain vähän niin kuin sellaista. Okei, tuosta sitten teekannu lämmitys oli käynnissä. Ja nyt tämä laatu, niin tämä on aika korkeatasoinen Dahongbao. Eli meillä on klubissa on sellaisia vähän niin kuin määrittelyjä näillä teelaudilla, että onko erikoislaatu, onko ne arkiteetä tai huippulaatu, niin tämä on tämmöinen huippulaatu enemmän tämä tee. Joo, niin tuo tuoksu tässä lehdessä, niin jos on semmoinen niin mausteisen paahteinen, että siinä se maustisuus on vähän semmoinen, että se yleensä vasta kehittyy niin kuin muutaman vuoden jälkeen, kun se on jo valmistollut se tee, että se on niin kuin makea mausteisuus. Ja sitten semmoiset niin kuin nuotioiset paahteisuuden sävit, ne vähän häviää siitä teestä, kun se ikääntyy hiukan. Ja tämä on oikein tumma, se on vähän sellainen niin kuin jauhoinen ja mausteisen paahteinen. Mutta sitten siinä on myös semmoinen niin kuin, vähän sellainen niin kuin raikas parfyyminen sävy sit myös. Et tässä niin se ei ole mitään niin kuin kukkaisuutta niin kuin varsinaisesti, mutta siinä jotenkin sen paahteisuuden, niin se paahteisuus on semmoista tiettyä niin kuin jopa kukkaisuutta tavallaan. Tai semmoista, ehkä ei kukkaa vähän turhan voimakkaasti sanottu, mutta semmoinen, niin kuin, mitä mä sanoisin, että siinä on sellainen niin parfyymisyys siinä paahteessa jollain tavalla, niin tästä kanssa huomaa sen, että noin, tämä pieneen kannu on vähän vaikea saada tämmöistä isompaa lehteä, mutta jos nyt noin, no nyt mä kyllä ohipudonneet palat kyllä kerään talteen tosta, noin, se ehkä riitti. Joo, se on sellainen niin kuin, siinä on sellainen parfyymisyys ja mausteinen paahteisuus tavallaan. Aika erikoinen yhdistelmä. Vähän niin kuin just jossain miesten parfyymeissä saattaa olla semmoinen, niin kuin, että siellä on se pääsävy on joku semmoinen niin kuin puinen, joku aromaattinen puu, joku santelipuu tai muu. Ja sitten sit siellä on myös hiukan jotain, niin kuin, jotain hedelmää, jotain sitruksista sävyitä, jotain kukkaisuutta. Tässä on vähän sama, että se on niin kuin, sillä tavalla niin kuin, miesten parfyymin tapaan tavallaan niin kuin, semmoinen niin kuin puinen, maskuliininen ja sitten semmoinen vähän kukkeen sävy, mikä tulee itse asiassa siitä paahteesta niin kuin jollain tavalla.
sen tyyppinen homma. Kyllä tuosta vähän kannun päällä vielä vettä. Niin. Ja tämmöisen Easingin saviteen kannus nyt teen, niin sopii tällaiselta teillä oikein hyvin. Et noi Easingin kannut, niin sehän on sellaista niinku kiveä, että silloin kun se louhitaan maasta, niin se on ihan niinku kiveä, ja sitten se, niin se jauhetaan rikki ihan semmoiseksi jauhoksi, että siellä lisätään vettä, niin sitten tulee savea, ja sitten siitä savesta tehdään kannu, niin se on käytännössä, niinku, no se on kivitavaraa, että se on niinku kivinen kannu tavallaan. Että siinä suhteessa Vuivuorten kallioteen niin sopii oikein hyvin niinku esteettisesti tämmöisessä kannustehtäväksi. On vähän vaikea sanoa tästä, että olikohan se hautunut jo hyvin, mutta mä luulen, että mä rupean kyllä kaataan nyt jo. Joo, ja sitten näistä tummapaahteisista, niin toi väri tulee melko nopeasti näistä. Et. Joo, rokki vaan soi tuolla alakerrassa. Älkää välittäkö liikaa siitä. No niin, jos mennään väri hiukan, eli tuommoinen niinku meripihka, sävy plus vähän punertavuutta, niin se olisi niin kuin se toi sävymaailma, mikä tässä sit on. Tuoksi tällaista haudutettua lehteä hiukan? Joo, tässä tulee vähän semmoinen niin kuin nuotioinen sävy sit jo kyllä hiukan. Ja sitten siinä on semmoinen niin kuin tumman puun sävy ja sitten aika semmoinen selkeä paahteisuus. Mutta tässäkin on vähän semmoinen, siinä on vähän semmoinen niinku hedelmäinen parfyymisävy tai sellainen. Okei, testataan sitten tosta. Ja maljas, niin se on erityisesti semmoinen niinku kaarnaisen puinen ja paahteinen toi tuoksu. Ja sitten siinä on mukavasti semmoista just sitä kivistä sävyä, että semmoinen tavallaan niinku mineraalinen piirre. Ja toi suutuntuma on semmoinen niinku hiukan öljyinen tuossa aluksi, että se on aika kiva. Itse asiassa se vähän niinku häviää sit nopeasti, mutta se ihan eka vaikutelma on vähän semmoinen niinku öljyinen jotenkin tekstuuriltaan. Ja tässä vaikka mä tein niinku aika ison lehtimäärällä ja tein vähän pidemmän haudutuksen, 100-asteinen vesi. Ja se on tavallaan niinku aika voimakas, mutta itse asiassa ihan täysin pehmeä maku, ettei ole kitkeryt oikeastaan yhtään. Jo hyvinkin semmoinen niin kuin pehmeä vaikutuksiltaan tavallaan. Ja myös tämmöinen niin kuin makku, mikä on aika nouseva. Et aluksi on vaan semmoinen niin kuin puinen ja paahteinen. Ja sitten kun se nielaset, niin sitten alkaa tulla semmoinen vähän raikas sävy. Ja sitten tulee niitä mineraalisia semmoisia kallioisia piirteitä. Ja semmoisia kivisiä sävyjä. Niitä tulee vasta jos jälkimaussa. Ja semmoinen niin kuin vähän semmoista syljen erityistä aiheuttaa tätä teet, siinä on semmoinen niin kuin tietty semmoinen niin kuin herkullisuus tai semmoinen maistuvuus. Joo, ja siinä on vähän jotain, ei se ihan umaminen, mutta siinä on vähän semmoinen joku umami viittava sävy myös tuossa maussa, että sekin on kanssa ihan jännä. Ja sitten just tämä, niin kuin, just tämmöinen teemistä alku on hyvin tämmöinen niinku roteva ja tämmöinen niinku paahteinen. Ja sitten jälkimaussa niin sit tulee niinku pikkuhiljaa eri sävyjä. Vähän sitä mineraalista, hiukan semmoista raikkautta ja tavallaan polveilee sillä tavalla. Tuossa jälkimaussa aika mukavasti toi maku. Joo, ihan niin varsin korkeatasainen tämmöinen Vuivuorten kalliotee. Ja löytyy tosiaan tämän klubista, niin ei mitään, palataan ensi kerralla asiaan. Samoin.